Boris Vistuba Marino on mies, joka näkee stadionit vierasreissuilla aina ensimmäisenä ainakin näissä europeleissä, niin kerropa vähän, pieni kaupunki Ratsgrad kyseessä, minkälaiset fasiliteetit täällä jo vierasjoukkueelle? No pakko sanoa, että tämä kyllä kuuluu siihen niin kuin, sanotaanko niin kuin siihen yläpäähän, että mitä tässä nyt on tullut nähtyä tällä kaudella, niin vähän kaiken näköistä, että Latviassa oli tosi askettiset ja pienet tilat, niin vaikka tämä tälleen niin kuin näyttää ulkoapäin, että tässä tämmöinen no vanha stadika ja niin kuin näin poispäin, niin ainakin toi sisäpuoli niin näytti tosi niin kuin uudistetulta ja hienolta, ja mikä tärkeää aina niin kuin tälleen huoltajan näkökulmasta, ehkä semmoisen viihtyvyydenkin näkökulmasta, että se puukoppi on niin kuin semmoinen iso ja tilava, ja sitä se niin kuin on, että itselle tulee aina semmoinen fiilis, että kun ajattelee, että tännekin menee se 10 700 vai mitä tänne mahtuu, niin saman verran kuin, niin kuin Bolt Arenalla, niin tuntuu, että aina niin kuin tämä sisäfasiliteetit jotenkin kumminkin vähän hienommat ja käytännöllisemmät. Että joo, kyllä menee sinne top 5 kyllä heittämään. Mitä sun duuniin käytännössä kuuluu, jos puhutaan ihan vaan niin kuin stadionille saapumisesta? Mitä sä valmistelet joukkuetta varten siinä? No tälleen niin kuin matchday-1, eli päivää ennen, niin käytännössä mä tuun tänne vaan katsoa, että niin kuin nimenomaan se, että millaista fasiliteetit on, että voi vähän suunnitella sitä seuraavaa päivää, että miten niin kuin asettelee niin kuin ne varusteet sun muut. Sitten mä tarkistan sen, että meillä on kaikki tarvittavat työkalut, eli menee aina niin, että vierasjoukkue hoitaa pallot, tuommoiset dummit, eli tuommoiset harjoitusukot, tuommoiset kepit, mitä käytetään vaikka erikoistilanteissa, että ne on niin kuin kaikki, että välillä ne on niin kuin vimpan päällä aina valmiina, sitten välillä niiden kanssa joutuu vähän taistelemaan, että me saadaan niin kuin paikalle, mutta täällä oli kaikki taas jälleen kerran niin kuin viimeisen päälle se, mitä me ollaan niin kuin pyydetty, eli me lähdetään aina semmoinen rideri niin kuin etukäteen, missä on niin kuin hedelmät, suklaat, kahvit, vedet, että käytännössä aina näissä ulkomaarissa käytetään aina pullotettua vettä. Me ollaan totuttu totta kai Skandinaaviassa käyttää niin kuin kraanavettä, mutta tosissaan aina kun mennään sanotaan niin kuin Skandinaavien ulkopuolelle, niin sitten ehdottomasti niin kuin pullotettua vettä. Mut joo, siinä se käytännössä niin kuin on, että tarkistaa vaan, että niin kuin kaikki on niin kuin kuuluu olla. Ja sitten jos ei, niin sitten mulla on aina se tunti aikaa sitten tässä vääntää paikallisten kanssa sitä, että ne kammat on niin kuin kondiksessa. Mut että voisiko sanoa, että 95% nämä on aina niin kuin niin sanotusti kriteerien mukaiset, että silleen semmoista niin kuin, vaan semmoista niin kuin ekstra tarkkaavaisuutta vaan niin kuin niiden kanssa. Fasiliteetit on valmiina, joukkue on valmiina, valmennus on valmiina, taustat on valmiina, mediatiimikin siinä ja siinä. Manuel Martit saapui vielä valvomaan, että kuvaajakin on hereillä. Ei muuta kuin kohti huomista. Kiitos Bobi. Kiitos. Bobby, you forget always the stuff for the players. Why? Not for all the players. Actually, you're maybe the only one that I forget. It's just because you know we have misunderstanding, and I don't see the money moving to my way. So it's yeah, put the money on, and everything's going to be perfect for you also. So you don't like me, huh? I do like you, but you're cheap. So it's thank you very much. Thank you. Thank you.